No tää Rainbow King. Me näytetään tätä, miten käyttää traktorin ja silleen. Ei, niin mä oikein laitan tän traktorin tähän. Joo, nyt tää niinku on mun päällä. Jos mä käyn vaikka nyt tän portnon tosta. Ottakaa siitä sit tuohon, mut siis mun pitää siis niinku ite ottaa. Koska se pitää verti tosta. Paitsi Brownen kyllä niin ja tää ottaisi Groganat olla jo parissa tuntia käynnissä, niin tulkaa ihmeessä tänne. Ensi jos hakkas, jos mä